paholainen. Mutta mielessään oli Aleksandra vain. Hän iski silmäni ja tanssi ripaskaa. Oli sellainen, ettei tyttö unta saa. Unta otti moni sydän silloin, hiljaa puisti moni suu. Kuinka monta rakasti hän illoin, tuskin paljastuu. Rasputin, rakastaja Rasputin, kuin paholainen tanssija joi. Rasputin katsoi silmin tuhminkin, ja tyttö kansaa hypnotisoi. Maamme tunnetuimpiin kuuluvan Turbo Travoltan tohtori Grigori Rasputinin Baby on lattipeitään. Uhkauksen takana uskotaan olevan äärimustasukkaisten ryhmän rannalle jäänyt ulkomaista. Hän tanssi ripaskaa ja balalaikka soi.